No niin, ulkona on 10 astetta pakkasta ja eilen tuli reilusti lisää lunta. Useimmat suuntaa varmaan laskettelurinteeseen. Niin minäkin, mutta pyörän kanssa. Käydään kattoo, mitä kaikkea Tornarissa on auki ja mitä siellä voi talvisin ajaa. Mulla on sen lisäksi uusi linssi mun DJI Action-kamerassa. Semmoinen laajakulmalinssi. Ajattelin, että näytetään teille sekä tuosta leuasta kuvattuna että rinnasta kuvattuna samalla linssillä, niin saatte sitten kommentoida, että kumpi teistä on parempi kuvakulma. Where have you been? Did you see, did you hear, did you feel anything? In the world you're in the world you're in. Brutality, make it one, make it two, make it three times around. And the suffering, they're suffering. Counting down, tick tock, and the time is running out. No first class ticket, we'll save your head now. No, you're crashing down. Tässäpä ensin Tornari hydraa alas Santin perässä, kamera minun videoille tavallisessa paikassaan, eli rintaan kiinnitettynä, mutta nyt uuden laajakulmalinssin kerran. Valitettavasti tuntuu, ettei DJI:n Rocksteady kuvanvakautus tee ihan yhtä hyvää työtä kuin GoPron Hypersmooth. Sen sijaan laajakulmalinssi tuottaa mielestäni merkittävästi vähemmän vääristyneen näköistä kuvaa kuin GoPron Hyperview. Toisaalta välillä GoPron kanssa on olo, että se tasoittaa menoa vähän turhankin paljon. Wow, keskelle hakkeen. Jeesus. Kukaan meinaa tos hyppää siellä lumikasaan. Joo, mä hyppäsin siellä lumikasaan ja vitsi meinas lähtee ihan jakeleen. No niin, sitten sama leikki, mutta niin, että on leuassa kiinni kamera. Kameran ollessa leuassa kiinni, katsoja näkee selvästi enemmän, mitä reitillä tapahtuu. Samalla laajakulmalinssi mahdollistaa silti myös ohjaustangon mahtumisen kuvaan, joka säilyttää ajamisen fiilistä mukavasti. Koska kamera ei ole kumihenkseleillä rinnassa kiinni, päätyy se myös tärisemään hypyissä selvästi vähemmän. No niin. Kertokaa sitten kommenteissa, kumpi oli parempi suunta kameralle. Joo, iskari löi pohjaan pariin kertaan tuossa radalla, missä sen ei pitäisi todellakaan lyödä pohjaan, niin katsotaan mitä täällä on. Sä sanois, että 89-97 väliltä. Niin mitä täällä on? Just, no täällä on semmoinen 50. Missähän välissä tää on päässyt käymään? No niin, luulen, että toi olisi aika eri. Ei voi muuta sanoa kuin, että tsekkailkaa välineitänne ennen kuin ajatte. Siellä oli semmoinen reilut 50 PSI, kun siellä pitäisi olla 90 PSI, että jännä, että pikkusen pohjailee. Niin sanottu yllätyskorppi. Hyi! Mitä kautta sä meet täällä oikein? Wah.
Oi. Mitä reittivalintoja tai linjavalintoja. Kyllä haisee vähän liikaa endurolta meikäläisen makuun. Terveisiä Karkille. Mitäs se Santti on endurosta mieltä? Ihan ok. Ei ikinä. Niin on. Raahattua mut korpille oli Santerilla vielä parempi idea, eli lumen peittämä jyrkkä DH-rata nimeltä Kyy. Tää ei lupaa nyt hyvää, hei. Katoin, että Joo. Mä tiedän yhtään, että mistä kehti tää rengas on. Ei todellakaan tiedä. Santti, mitä hittoa oikeesti? Tää nyt on hyvä valinta. Ei ollut. Ei se tänään tätä näköjään puhaltana ole. No ei niin. Tää vaikuttaa todella huonolta idealta. Sieltä tulee Sami, ai että, on kyllä aika vapaa laskua. Oi siinä. Hui! Oh yeah! Hyviä se meni. Oi. Ei, se ei ollut hyvä idea. Mitäs sitten, olisiko se fania? Fanihan se olisi lepponen, mukava. Kyllä, varsinkin kun ei ole räjäyttämässä droneja sinne. Niin. Joo, se oli kyllä, mä vielä oikein mainosti, että nyt ei varmaan niin osu mihinkään, että se on niin aukea, niin se ainut puu ja 5 metrin korkeudessa sieltä. Noniin, pistetään menoksi.
Suunnitelmissani oli toki käyttää uutta droneani, mutta kuultuani edelläni ajavan Samin suorituksen päätin jättää dronen tällä kertaa lämpimään autoon. Edellisellä kerralla Sami oli antanut dronen jahdata häntä 10 asteen pakkasessa juuri tällä faniradalla. Drone oli törmännyt puuhun ja pakkasen kohmettama runko oli haljennut niin, että kopteri oli kerralla entinen. Se on hyvä pätkä. Vähän turhan paljon noita loukkaantumisia, ihan omaa hölmöyttä tietysti. No samaa mä mietin, kun mä tein kans pari ekaa kautta aina sen kauden kaikki kaatumiset ja nyt ei ole parin kauteen pystynyt tekemään, kun ei niitä ole niinku kertynyt silleen. Et, se on kai se aika tyypillinen, että pari ekaa kesää ollaan innoissaan ja vähän niinku opetellaan kantapään kautta, mikä ei tietysti fiksua. Siitä ruvetaan miettimään, että tätä voisi tehdä ehkä turvallisestikin. Joo, ja sit osa niinku semmosista mikro-korjausliikkeistä ja muista niin rupeaa tulee ydinjatkelta sit kun niitä on tarpeeksi hakannut, ja siis kaiken kaikkiaan niin just vaikka hyppyjen osalta, niin se näppituntuma siihen, että kuinka kovaa mihinkin pitää tulla ja miten korjataan ilmassa ja muuta, niin kaikki tää hiljalleen kerääntyy siihen. Että ja usein, no mullakin se viimeinen, mikä meni leikkauspöydälle asti, niin se oli just tämmönen, että viime hetkellä tuntuu, että vauhti on liian kova. Käyt jarrulla, tasapaino menee nokkaan ennen ja sit menet takakorkeana ja yli. Niin ai että. se on just se viime hetken, kun pitäisi olla jo se päätetty, että nyt niinku mennään. Eikä enää niinku hannailla. Niin. Se on just näin. Oi. Se on just näin. Noniin, mennäänhän sitten eikä hannailla, ei kun. No Sami, haluatko mennä? Sä olit ajanut jo, niin oon mä ajanut. me kärkeen. Aha. No mennään. Mulla on täys luotto. Pientä sivuluistoa. Hyvää päivää. En mä tiedä miksi tää mulle myytiin ryttiksenä, kun ei tää ryttistä nähnytkään, mutta en mä tiedä miksi tää mulle ryttiksenä myytiin, kun siinä oli ehkä 10 metriä ryttistä ja Onko toi rölliä sit toi loppu vaan? joo. Oh. Mut se on ihan ajattavassa kunnossa kuitenkin. On. Ei voi muuta sanoa, kun olipahan törkeä hauskaa. Eilen oli tullut ihan urakalla lisää lunta ja täällä oli silti reittejä avattu heti aamuyöstä ja ei voi muuta kuin hattua päästä reippaalle huoltoporukalle.
tulkaa ajamaan. Täällä on kivaa. Kiitos kun katsoit tänne asti. Pistäkää vielä peukkoa videolle. Ja koska tää on erinomaisen masentavaa aikaa tää talvi tämmöiselle kesälajin YouTubettajalle, että mä oon saanut peräti -9 tilaajaa viimeisen kuukauden aikana, niin jos sulla on jäänyt tilaamat kanava, niin nyt olisi tähdelleen hetki painaa sitä tilaa-nappia. Moikka!